ottaa tätä. Niin Askuma esiintyy vielä yhden kappaleen, mutta hyödynnetään, koska Riku on nyt päässyt tuota meidän seuraan tänne. On ollut aikoja, jolloin Riku ei ole päässyt tuolta. Eli viranomaiset on rajoittanut Rikun kulkemista. Näin. Hyvä. Kiitos Jaana paljon, että sain puheenvuoron. Tuota, haluan sen verran kertoa, että tuota, kyse on siitä, että mäkin toimin aika lailla niin kuin tämmöisenä sanotaanko vapaustaistelijana, että näin niin kuin näin, että yhteiskunta asettaa meille monenlaisia kahleita, monenlaisia tämmöisiä niin kuin esimerkiksi rajoitteita, että mikäli et noudata tämmöistä sääntöä, niin sä et saa silloin tehdä näin. Eli toisin sanoen meillä on joku muu, joku kolmas taho, joka pystyy vaikuttaa sun mieleen. Ja mä olen tätä vastaan, että näin ei saisi olla, vaan jokaisen pitää pystyä itse suorittamaan elämänsä juuri niin kuin itse haluaa. Ja mulla on ollut aina se, mä oon erilainen kuin muut ja mä myönnän sen. Ja olipa se paikka sitten armeija, missä on todella tiukat säännöt, tai sitten olipa se koulu, tai tämmönen yhteisö, kuten vaikka kulttuuripaja. Niin joka paikassahan on totta kai tietyt normit ja säännöt, miten mukaan kaikkien pitää sopeutua siihen. Totta kai tämä on ymmärrettävää, mutta tarkoitan tällä sitä, että jos yhteiskunta, valtio tai muu taho, pankit tai mitkä muutkaan tuommoiset isommat järjestelmät pystyy vaikuttamaan siihen, kuinka koko yhteisö toimii, niin se on sikäli väärin, että jokaisella kuuluisi olla niin kuin oma, täysin oma vapaus valita, missä kulkee, miten kulkee ja millä tavalla haluaa itse oman elämänsä elää. Itse elää oman elämänsä. Ja mä oon todella paljon tehnyt töitä sen eteen, että me saadaan täällä muutosta aikaan. Ja vaikka mua kuinka tallotaan ja poletaan, mua on haettu poliisikyydillä vaikka minne lukkojen taakse ja mua on pidelty ja mulle on tehty vaikka sun mitä ja mulle on tehty ratsiat ja mua on haettu ja viety ja lukittu monien seinien sisään, että mä en pääse tätä asiaa kertomaan. Tää on ihan totta, näin on käynyt ja tälläkin hetkellä mä olen hakemassa siitä henkisestä kärsimyksestä korvauksia, että mua on pidetty seinien sisässä. Ja tää on ihan totta, enkä ole ainoa tämmönen vapaustaistelija, joka tällaista on joutunut kärsimään. Monia on oikeasti viety putkaa ja pamputettu ja hakattu päähän ja tehty vaikka sun mitä. Että niin kun sä et rupea täällä herättelee ihmisiä. Ja mä olen tämmönen poikkeus, se mä oon työkseni ottanut ja mä tuon sitä rapin kautta, musiikin kautta esimerkiksi. Eli multakin löytyy, jos aiheet kiinnostaa. Kato, tää rupes riehuu heti, että nyt ei saakeli lähetä tolle radalle. Mutta anyways, jos kiinnostaa, niin tämmöstä työtä työkseni teen ja artistina toimin. Ja mikä nyt sitten alun perin oli tarkoitus myös, että on varmasti aiheuttanut jonkun verran hämmennystä myös tässä yhteisössä. Ja iso kiitos Jaanalle siitä, että ylipäätään oot mut tänne tulokkaana ottanut, vaikka toimintani välillä on sitä, että mua vähän välittää ja kiinnostaa aina yhteiset säännöt missä tahansa yhteisössä. Kun mä vähän oon semmoinen, että mä nyt oon täällä ja mä nyt tuun ja mulla on kengät jalassa ja tälleen näin. Mutta niin lupaan, että kiinnitän tarkemmin huomioon siihen, niin tullaan kaikki paremmin toimeen. Lisäksi vielä tuosta yhteiskuntavastaisuudesta, niin on hienoa, että meillä on yhteiskunta, mikä toimii. Ja on hienoa, että meillä on esimerkiksi palveluita, kuten koulut ja muut. Systeemejä voi aina kehittää. Ja maailmassa on paikkoja, jossa asiat on vielä paljon huonommin. Että on totta kai otettava vertailuarvot niin kuin tälleen. Mutta kyse on siitä, että se, kun joku muu päättää sun puolesta. Olipa kyse mistä vaan, varsinkin jos siihen ei riitä perusteet, niin on ihan oikeasti otettava asia tosissaan ja vietävä se eteenpäin. Tällä hetkellä hallinto-oikeus käsittelee asiaa, onko mun kohdalla toimittu väärin. Mä oon voittamassa jutun, mulla on julkiset oikeusavustajat ja asianajajat mukana. Eli jos tekin koette, että teitä kohdellaan väärin tai jostain ihmeen syystä teidät lyödään seinien sisään ja pakkohoitoon ja muualle sen takia, että te täällä herättelette ihmisiä tai muuten vaan kerrotte asioita, mistä ei haluttaisi ihmisten tietävän, niin ei muuta kuin tehkää siitä vaan iso juttu, niin me yhdessä voitetaan tää. Ja sit vielä viimeinen juttu. Artistit tekee iso työtä tänne, että on tehty jo vuosia, vuosikymmeniä, ja mehän kehitytään kaikki, siis kaikki kollektiivina kehitytään. Me ihmiset täällä olemme kuitenkin vielä kaikki ihmisiä, pidetään jalat maassa.
vaikka osa haluaakin olla enkeleitä ja henkisellä tasolla vaikka sun mitä, mutta tässä hetkessä me kaikki olemme vielä ihmisiä. Ennen kuin me kollektiivisesti voidaan korkeammalle nousta, niin meidän täytyy kaikki oivaltaa tietyt asiat elämässä. Ja mä näen elämän semmoisena polkuna ja portaina, mitä voidaan nousta ylöspäin. Ja tavallaan räppärit voi nähdä se vaikka leveleinä ja tasoina ja mitä onkaan, ja se arvojärjestys on mikä on. Valtiojohto näkee sen niin, että pääministeri istuu siellä ylhäällä ja tälleen näin. No, mulle se on Eminem, joka istuu tuolla ja antaa mulle ohjeet. Suurin piirtein, niin kuin vertauskuvallisesti. Mut, silleen. Tai sit se on mä itse. Ja nyt haluaisin, että tähän liittyen, niin antakaa kommentteja, kertokaa, mitä olette mieltä. Herääkö kysymyksiä? Mä vaikenen nyt hetkeksi. Hei, ja nyt pitää katkaista nauhoitus, koska porukka ei halua, että heidän ääni tulee tuohon. Niin mä haluan, että kysytte.